Sadonkorjuun juhlinta on maanviljelyskulttuureiden vanhaa, aurinkovuoden kasvukauteen liittyvää perinnettä. Syksyistä sadonkorjuuta ja siihen ajoittunutta vuodenvaihdetta juhlistettiin eri puolilla Eurooppaa jo esihistoriallisella ajalla. Suomessa kekriä vietettiin vuoden suurimpana juhlana satokauden taitekohdassa, kun kasvukauden työt, karjan ulkolaidannus ja syysteurastukset oli saatettu päätökseen. Tässä Tea Talk Suomen jaksossa puhumme kekristä ja sen perinteestä Suomen historiassa. Tervetuloa mukaan! Mikäli Suomen historia tai kansanusko kiinnostavat sinua, niin laita kanavamme tilaukseen ja paina peukkua tykkäyksen merkiksi. Molemmista on meille suuri apu. Kiitos! Ja nyt puhutaan kekristä. Kekriä vietettiin ennen vanhaan vuoden suurimpana juhlana. Se oli satovuoden viimeinen ja uuden vuoden ensimmäinen päivä. Kekriin liittyy useita perinteitä, tapoja ja uskomuksia. Jotta pääsisimme selville, mistä oikein pohjimmiltaan on kysymys, on meidän palattava historiassa kauastaa. Suomen kirjakielen isän Mikael Agricolan vuonna 1551 julkaisemassa luettelossa suomalaista jumalista sanottiin: käkri, se lisäisi karjon kasvon. Tarkoittain, että kekri olisi lisännyt karjan kasvua eli hedelmällisyyttä. Köyrynä tunnettu kekri olikin ennen vanhaan maan, hedelmällisyyden, karjanhoidon ja pellon viljelyksen jumaluus. Kristfrid Kananderin julkaisemassa suomalaisen mytologian sanakirjassa Mytologica Fennicassa kekrin kerrottiin tarkoittavan karjaonnen edistäjää ja satovuoden päätösjuhlaa. Eri murteissa kekri taas tunnetaan muodoissa keuri, keiri, köyri ja keeri. Vastineita löytyy muun muassa saamelaiskielistä sekä karjalan kielestä. Jos taas mietitään suomalaista kekriä, huomaamme, että se on alun perin itämurteinen sana, jossa kantasuomen kielen kr on säilynyt. Kekri-sanalla on kyllä muitakin merkityksiä. Tällaisia ovat esimerkiksi myöhäissyksellä kylvetty ruis, aave, mörkö tai pyhäinpäivä. Suomen murteissa merkitykset aave, mörkö, lempo, piru ovat luultavasti myöhään kehittyneitä merkityksiä. Kekriä vietetään nykyään marraskuun alussa, mutta alkujaan sitä on vietetty eri ajankohtina. Varhaisina aikoina sillä ei ollut tiettyä kalenteriin sidottua paikkaa, vaan kekriä voitiin viettää kylän eri taloissa aina sen mukaan, milloin kukin oli saanut tärkeimmät syystyöt tehtyä. Esimerkiksi toisenaan se saattoi olla loppukesästä. Yleisimmin se ajoittui kuitenkin Mikkelin päivän ja pyhän päivän väliselle ajalle. 1800-luvulle tultaessa kekri liitettiin vainajien palvontaan. Saman vuosisadan alkuun mennessä pyhäinpäivä vakiintui kekrin ajankohdaksi. Alun perin juhlaa oli vietetty marraskuun ensimmäisenä päivänä, mutta vuodesta 1772 lähtien Ruotsissa ja Suomessa sitä vietettiin marraskuun ensimmäisenä sunnuntaina. Toisinaan sanaa kekri onkin käytetty pyhäinpäivän sijasta. Ainakin 1800-luvun lopulla pyhäinpäivää saatettiin nimittää pyhäkekriksi. Pyhäkekriä seuraavaa viikkoa taas arkikekriksi. Valitettavasti emme voi tarkkaan sanoa, millaista kekrin vietto on ollut ennen kristinuskon saapumista Suomeen. On kuitenkin totta, myös kekrin kohdalla, ettei uuden uskonnon tuleminen katkaissut vanhoja traditioita. Kuten aikaisemmista jaksoistamme suomalaisesta kansanuskosta tiedämme, niin varhaista kansanuskosta ammennettiin runsaasti vaikutteita kristillisiin juhliin. Toisaalta myös kristinuskon tavat vaikuttivat ja sekoittuvat suomalaiseen kansanuskoon. Kun kekri sitten saapui, niin silloin pyrittiin tekemään kaikki työt mahdollisimman aikaisin. Talonväen piti muun muassa nousta aikaisin lämmittämään pirttiä. Se taas ennusti virkeää alkavaa vuotta. Viimeisenä herännyttä kutsuttiin köyriksi. Ruoalla kestittäminen oli muuten kekrinvietossa tärkeässä asemassa. Heti aamusta valmisteltiin rieskaleipää, lihaa, kalaa, viiliä, maitoa ja talkkunaa. Myöhemmin tehtiin paisti perunoista, lihasta ja makkarasta. Päivän mittaan maisteltiin viinaa ja kekriä varten pantua olutta. Tyypillinen juhlaruoka oli lammaspaisti, ja sitä syötiin maanhaltijan kunniaksi. Kaikkia juhlaruokia vietiin ensin haltijoille ja tontuille riiheen,
uhripuulle tai uhrikivelle. Kutsuttiinpa syömään myös vainajat. Karja tuotiin pois laitumilta sisälle ja osa teurastettiin tulevan talven ajan ravinnoksi. Kekrin viettoon liittyivät uhrauksien, kokkojen, saunomisen ja syömisen lisäksi varsin reipas juominen. Juomista pidettiin eräänlaisena viljauhrina. Kun satoa käytettiin huoletta ja vapaasti, ajateltiin, että seuraavanakin vuonna oli lupa odottaa hyvää satoa. Kekriin tiedetään liittyvän sanontoja siitä, kuinka isännän pitää olla humalassa kekrinä, koska muuten seuraavan vuoden sato on huono tai sitä ei tule lainkaan. Kaikella oli kuitenkin rajansa, myös juomisella, sillä liikaa ei sopinut siltikään humaltua. Jos seuraavana kesänä ruis oli lakoontunut, tiedettiin, että isäntä oli sammunut humalluttuaan liikaa kekrinä. Kekrinä keskeisessä asemassa oli myös lammasuhri. Lammas uhrattiin yöllä eläinten suojelijoille ja sen luut vietiin lampaiden karsinaan onnen säilyttämiseksi. Juhlapäivänä myös eläimet saivat parasta ruokaa ja isäntä kävi itse ruokkimassa hevosensa. Juhlan aikana esi-isiä muisteltiin sekä ennustettiin tulevaa, aivan kuten meillä nykyäänkin uuden vuoden aattona. Kuten juhannuksen juhlinnan eli keskikesän yöttömän yön aikaan, myös kekrinä uskottiin henkien liikkuvan maan päällä. Kekrijuhlat aloitettiin yleensä lämmittämällä sauna heti aamusta. Kun vainajilla ja tontuilla oli ollut tarpeeksi aikaa kylpeä, astui isäntäväki itse saunaan. Vaikka syöminen ja juominen kuuluivatkin oleellisena osana kekrin viettoon, kumpaakaan ei harrastettu saunassa. Juhlintaan liittyivät myös nauriit, joista tehtiin lyhtyjä. Se antoi kuitenkin heikosti valoa ja sitä kutsuttiinkin kitupiikiksi. Joillekin teille tulee varmasti nyt mieleen Halloween ja kurpitsasta koveretut lyhdyt. Ajatus ei ole kaukaa haettu, sillä kuten Halloweenilläkin, kekrilläkin on juurensa eurooppalaisissa 2-3000 vuotta sitten yhdistyneissä maatalouskulttuureissa. Kekri voidaan nähdä myös eräänlaisena työläisten juhlana. Silloin iloittiin, laulittiin ja tanssittiin. 1800-luvun edetessä juhlittiin myös palvelusväen läksiäisiä. Kekrin jälkeen piioilla ja rengeillä oli muutama viikko vapaata ennen uuteen taloon siirtymistä. Nyt kun juhlat oli juhlittu, heillä oli aikaa lähteä vierailemaan vaikkapa kotiseudulleen, lomailla ja jatkaa sen jälkeen siis uudessa tai vanhassa työpaikassaan. Valitsivat he miten tahansa, niin oli myös tapana, että talo antoi ruuan loman ajaksi. Jos ennestään ei ollut työpaikkaa, oli sellainen mahdollista hankkia kekrin tai sitä seuranneen irtaviikon aikaan. Tällä viikolla oli muitakin nimityksiä kuten nuttuviikko tai ryysyviikko. Nämä nimitykset tulivat siitä, että palvelusväellä oli aikaa myös korjata rikkoutuneita vaatteitaan. Kekri oli itsessään tavallaan vuoden vaihtumisen ajankohta ja siihen liittyi erilaisten enteiden tutkimista ja tulevan ennustamista. Oltiin uuden ja vanhan välissä, siirtymätilassa, jossa uskottiin tulevaisuuden olevan näkyvissä, jopa muokattavissa. Oli vain tehtävä oikeita temppuja oikealla hetkellä. Silloin valettiin tinaa ja tulkittiin siitä tulevaa. Kun kekri oli ohi, alkoi talvi. Kekriin liittyy myös 12 päivän jakoaika. Tuona aikana ei saanut tehdä enempää töitä, kun oli tarpeen. Karjahan tuli tietysti hoitaa. Kun kekri eteni sitten toiseen päiväänsä, niin lähdettiin kylille. Kylillä liikkui porukoita, joiden merkittävin hahmo oli kekripukki. Hänet oli saatettu pukea siten, että turkin, karhuntaljan alla saattoi olla kaksikin miestä pidellen kauhoja sarvinaan. Olkia ja naamareita käytettiin yleisesti asusteessa. Kylän kaisana esiintyi pisin mies, jonka tehtävä oli vartioida pukkia. Perinne on tuttu myös nuutinpäivästä, jolloin pukin nimi oli Nuuttipukki. Pukki ja seurue kiersivät talosta taloon ja vaativat kestitystä. Seuruetta piti ruokkia herkuilla ja juottaa alkoholilla, tai muuten he rikkoisivat talon uunin, kuten he ovella uhkasivat tehdä. Kekriä vai uunia? Kuuluikin kysymys. Kirkko ei luonnollisestikaan pitänyt pakanajuhlien vietosta, ja piispan tarkastuksessa vuonna 1729 annettiinkin papeille kehotus,
että heidän piti uskollisesti neuvoa Jumalan seurakuntaa luopumaan taikuudesta. Rangaistuksia välttääkseen perheitä siirtyi navettaan syömään Kekrin juhla-aterioita. Kirkon oli tehokkaampaa kuitenkin sulauttaa pakanallisia elementtejä kristinuskoon kuin kieltää ne kokonaan. Näin kävi myös Kekrille. Monet alunperin pakanalliset juhlat muunnettiin nyt kristilliseen asuun. Suomalaisille tärkeän Kekrin juhlatavat unohdettiin, samalla vaipuivat unholaan myös vanhat laulut ja runot. Kekrin vanhat perinteet alkoivat hävitä myös teollistumisen ja kaupungistumisen seurauksena. Monet vanhat perinteet siirtyivätkin oppivelvollisuuden myötä jouluun ja uuteen vuoteen. Nykyään tietoisuus tästä sadonkorjuun juhlasta on jälleen lisääntymässä ja näyttääkin siltä, että kekriperinteitä juhlitaan monen erilaisen tapahtuman yhteydessä. Tästä esimerkkinä Viaporin Kekri Suomenlinnassa, joka on varsin suosittu tapahtuma. Historiamme kertoo, keitä olemme ja mistä olemme tulleet. Mielestäni vanhoja perinteitä Kekrinkään osalta ei saa unohtaa, vaan niitä on hyvä aina nostaa silloin tällöin esiin. Kerro meille, miten sinä vietät Kekriä. Oliko kenties Kekri sinulle ennestään tuntematon? Jätä ajatuksesi videon alla olevaan kommenttikenttään, jossa toivottavasti voimme jatkaa keskustelua. Tämä on ollut Teitalk Suomi, ja kiitoksia sinulle, että olit mukana jälleen jakson loppuun saakka. Mikäli haluat tukea meidän pientä historiaan keskittyvää kanavaamme, niin laita se nyt tilaukseen ja paina peukkua videolle tykkäyksen merkiksi. Kiitoksia tästä, ja nähdään ensi jakson parissa.